Semmoista sitten joo. Ovet on nyt mustana. Mustana siinä nyt sitten hiontaväri päällä. Täytyisi ruveta niitä nyt sitten nylkeen seuraavaksi siitä sitten taas. Taas sitten ne on nyt kaikki tuossa hyvällä mallilla. Hyvällä mallilla, että saa siitä sitten tosiaan alkaa jynssäilee. On nyt sisäpuolet ja ulkopuolet ja siellä on nyt saumakitit ja kaikki muu kikkitit siinä nyt sitten rupeaa olemaan paikallansa. Ne on nyt tuo sillä lailla sinne suihkastunut. Tonne mä verin kanssa hiontaväriä hiukan, niin saa ne pyyhkästä siitä sitten jää kaikki kolot piiloon, mitä siinä sitten olikin. Ja mä taidan tässä nyt edetä sillä lailla, että mä käännän nämä ovet, hion nämä ovien nämä päätyt täältä nyt kaikki, nämä hiontavärit. Hion ne tässä pukissa nyt kaikki ja kierrän ne siitä ja sitten sen jälkeen mä hiersen täältä hytistä samalla lailla nyt nämä pinnat niin kuin tavallaan pintaa myöten. Hion ne kaikki tän oven väli. Niin sitten mä saan ruveta nuo ovet takaisin paikalle, passata ne kunnolla kohdalle ja sitten sen jälkeen vedetään siitä, hiotaan ylitse tästä sitten nuo pintakerrokset kaikki, niin saadaan sillä, mutta mä tosiaan hion nyt kun nuo ovet pois, niin nämä on nyt helppo nämä saranatolpatkin täältä hierästä nämä kaikki kolot täältä nyt sitten niin tavallaan sillä on oikoiseksi ja sileeksi hyväksi. Niin ei tarvitse sitten kun on ovi tässä paikalla, niin se on hankala sitten hioa siinä. Ja nuo kynnykset saa kaikki nämä nurkat täältä nyt sitten kunnolla hiottua, kun on ovet pois tuosta tieltä. Niin mä rupean niitä nyt sitten tuosta seuraavaksi kalavoon noita ja sitten passaillaan ovet paikalle ja lokarit paikalle ja hiotaan pintapellit ja jumalauta. Sitten siinä käy pian niin, että sitten sitä ruvetaan hieroon ajeleen tuonne maalaamoon. Ruvetaan vetää väriä päälle. Mutta siinä vaiheessa otetaan sitten taas ovet pois. Luukut pois, kaikki luukut pois. Ja luukut maalataan eriksensä ja hytti maalataan eriksensä ja helvetimoinen peittely ja siinä on sitten vähän jo montaa monessa. Siinä hommasko. Mulla on tuo nokkapeltikin, niin se on niinku täältä sisäpuolelta vielä siinä epoksimallis, epoksiväris. Niin täytyy nämä luukut maalata nyt tosiaan eriksensä, mutta tämä konehuone täältä muuten täytyy sitten peitellä kyllä sillä lailla hyvin, että sinne ei sitten maalinpölyjä ja sumuja paljon mene. Taikka se on nyt sillä lailla helppo, kun tästä otetaan nyt kuitenkin, kun otetaan konepelti pois, se maalataan eriksensä, lokasuojat maalataan eriksensä. Niin tästä saa nyt peittää tavallaan tämän hytin, saa peittää niin tämän nokkaosan vallan, sitten heittää tuosta, että se ruvetaan sitä pintaväriä vetää sitten tuosta noihin tolppiin ja tuonne tuudelasin alareunaan ja noihin ovipilareihin ja helmat. Että periaatteessa niin suunnilleen tästä eteenpäin saa peittää koko noka. Ja sitten oviaukot täytyy peittää, ettei tule roskia sieltä. Ne teipataan sitten taas tänne paperin päälle siihen. Ja samaten ikkunat ja peräluukku ja pyöränkaaret ja semmoiset peittelyhommat siinä sitten alkaa, mutta ei se mitään. Oli vähän semmoinen meininki vielä, että maalataan toi hytti kaiken esti. Sitten sen jälkeen kun maalataan vaikka ovet, niin ne saa tuoda sitten heti maalattuna, niin ne saa ruvata saman tien suoraan paikalle. Ja sitten maalataan vaikka tyyliin nokkapelli ja takaluukun kansi ja etulokasuojat, niin ne saa tuoda sitten suoraan paikalle, kun hytti on siinä vaiheessa sitten jo niin värissä. Niin se, että jos maalataan nyt nuo ovet eriksensä ja sitten mä rupean niitä taas pistää seinää vasten nojaan tuohon paskaselle lattialle, niin sitten se on taas jälkeä ja kolhuja ja kaikkia sitten kerkeä tulee siinä jo niin paljon, että kun se on viisaampi, kun me maalataan tuo koppa tosta nyt kaiken estiin ja ruvetaan sitten ruvoa luukkua sitä mukaan paikalle siihen, kun saadaan niitä väriä valmiiksi.
Mutta tämä tapahtuu sitten, sanotaan, että tässä nyt varmaan sitten viikon 2 sisällä olettaisin, jos nyt kaikki on sillä lailla terveenä pysyy ja muuten hommat luonnoa eikä tule mitään sen isompaa kokkamoa mistään ja viikonloppuna kerkee vähän touhailee. Niin viikolla tuppaa nämä ehtoot olemaan aika lyhkäisiä, niin koitetaan sitten viikonlopuissa niitä nipistää. Toki tietysti näin kesällä viikonloppuisin voisi olla muutakin tekemistä, mutta kyllä se nyt rupistetaan tuo Mersu tosta nyt siihen malliin, että sen kanssa rupeaa pärjäilemään. Mutta ei siinä mitään, mä rupean suunnittelemaan ja valmistelemaan tuota hiontahommaa nyt siihen malliin, että mä saan tosiaan ruveta niitä oven välejä tuota kalvaa ja näitä oven päätyä ja näitä. Niin. Mä vaikka pistän siitä sitten seuraavaksi tuo video, kun me saadaan sinne ovet paikalle ja luukut paikalle ja ruvetaan sitä sitten hierteen. Niin pistetään siitä sitten vaikka seuraavaa jatkoa. Katsotaan sitä sitten.